Niin, 7.9. hämäläiseen tyyliin vietetään työpäivän päätteeksi syntymäpäiviä. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea minä. 62 vuotta tuli täyteen viime yönä, 22.30 ja ollaan onnellisia, että hengissä selvittiin tänäänkin. Oli kohtuullinen kohdalla. Hämeenkyrössä tuli käytyä. Nyt kahvit on ropissu ja vetetään tosta kakkua, kun tyttäre pääsee vasta mahdollisesti 5 jälkeen. Mahdollisesti, jos eivät törmää kavereihin, niin en ota riskiä illan hämärryksessä, vaan aloitan nyt syntymäpäivä kakun. Seppo Lehto, 62 vuotta, onnittelee itseään ja alkaa nautiskelemaan kasvispohjaisen ruoan päälle. Kiitoksia kaikille mahdollisille tahoille, jotka ovat jo somessa onnitelleet. Tätä kautta kiitoksia teille. Ja jatketaan hommia. Kuntavaaleissa olen käytettävissä. Täällähän ei saa enää puhua väreistä mitään, niin tiedätte kyllä. Lumenvalkoinen sana, sekin lienee kyseenalainen, niin sanotaan nyt sitten vain kuntavaalien yhteislista Tampere. Vapaussoturi@gmail.com yhteydenotot yhteislista asiassa. Se on moro.